Moikka vaan, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videoni. Muista tykätä, tilata ja kommentoida, muuten tätä introa en enää soita. Vitsi oli, soitan kuitenkin. Pau! What up? Sinä siellä. Mä näen sut. Mä tiedän missä saa sut. Olipa taas huono vitsi, no ja aloitetaanpas tää jakso. 38. jakso ilmeisesti. Ja aika laittaa taas nimi seinälle ja tällä kertaa pääsee. Tarkistus. Eltsu 37. Koska hän ehdotti, että alat tekee Adventure-mapeista videota ja se on kieltämättä hyvä idea. Itse en osaa kyllä kuitenkaan näitä Adventure-mappeja. Oi vitsi, mun ääni on taas. Laitetaan yksi tämmönen kurkkupastille suuhun, niin auttaa vähän. Ups. Niin tosiaan en itse osaa ladata näitä Adventure-hommeleita. Että jos joku osaa neuvoa, niin neuvokaa toki ihmeessä. Ja kyllä se löytyy YouTubesta tutoriaalikin. Mutta siis tällä kertaa 38. jaksoa ja aiheena olisi tällä kertaa ikärajat erilaisiin peleihin. No, aloitetaan vaikka siitä, että se on kyllä vaikea aloittaa. Mulla on paljon asiaa, mutta mä en tiedä mistä aloittaa. Muuten samaan aikaan jo Suomessa sitten mulla on hirveä määrä TNT tämä. Keräsin kaikkia, mitä löytyi tuolta noin, ja tois tarkoitus tuhota toi tosta noin, toi vesi jatkus jonnekin tohon noin, en mä tiedä mihin. Eli ikärajat, sitä on kysytty aika paljon, ja mun mielestä se oli ihan hyvä idea. Eli toi, mitä mieltä mä oon näistä ikärajoista? Nyt lähden räjähtää. Mä oon aika lähellä. Noin. No ite ainakin sitä mieltä, että varmaan kaikki nyt pohtii sitä, että jokainen meistä on varmaan pelannut kaikkia sotapelejä. Silloin kun me ollaan toi... Tai ollaan, tai silloin kun me ollaan oltu alaikäisiä. Itsellä mun... vanhemmat oli vähän sitä mieltä, että... Ainakin nuorempana kun mä olin, että toi... Nää ei olisi ihan sallittuja mulle. Joka oli ihan ymmärrettävää, koska... Kyllä jos mä toi... Ite miettisin kyseistä asiaa, niin en mä nyt mielelläni antais mun oman lapseni pelata mitään tollasia pelejä. En siksi, että toi nois jotenkin sille haitallisia sillä tavalla, että ui siinä ammutaan ja nyt se näkee maailman silleen, että se alkaa ampua kaikkea oikeassakin elämässä. En sillä tavalla. Se on se yleinen näkökulma, mutta mun mielestä suurempana ongelmana on se, että ne pelit on hyvin addiktoivia. Ja toi sitten kun kasvaa vanhemmaksi, niin ne ei ehkä ole yhtä addiktoivia, koska pitää kuitenkin tehdä kaikkea muuta ja sellaista kaikkea tärkeämpää. Ja sitten loppujen lopuksi menee kuitenkin pääjumiin vanhempana. Huomaatte sitten, että itsekin on pelannut kodia vaikka kuinka paljon, mutta nyt ei oikein huvittanut viime aikoina. Vaan koska no se vaan nyt sattuu elämään olemaan huono peli. Kaikki aina kyllästyy. Sitten toinen hyvä asia on se, että toi pelikoneiden ikäraja nostettiin 18. Nimittäin sitten kun on se 18 täyttänyt, niin oikeasti tietää asioista paljon enemmän. Esimerkiksi sen, että toi kuinka pieni todennäköisyys siinä on voittaa. Itse on lukenut pitkää matikkaa lukiossa, niin voitte vaan kuvitella kuinka usein mä pelaan pelikonetta. Silloin kun mä olin vielä 15, eli muutama vuosi sitten, niin toi pelikoneiden pelaaminen oli vielä sallittua 15-vuotiaille. Se vaihtui about puolessa vuodessa silloin, kun toi mä olin sen verran. Noitas tosta vielä. Otetaan tohon yks teidän. Niin silloin kyllä tuli vähän pelattua näitä pelikoneita aika paljon, mutta huomasin kyllä itsekin silloin, että kuinka helppoa se oli silloin pelata, kun ei oikein tiennyt sitä rahan arvoa eikä silleen, mutta nyt kun on tosiaan täyttänyt sen 18 jo aika päiviä sitten, niin alkaa tosiaan ymmärtämään, että ui vitsi mä pelästyin, kuka idiootti se oli. Ootas mä vähän miekkaa. Huhhuh. Nyt taas meni koko ajatus pieleen, kun tuot tuli joku Himputin skelettoni.
Noin, nyt varmaan alkaa lisää tuota vettä. Sitten ensi jaksossa mä varmaan lasken tämän koko vesihomman alas ja yritän pysyä veneessä koko matka. Saa veikata onnistunko. Tuskin. Niin tosiaan, se on mun mielestä tosi hyvä juttu, että Rey nosti sen ikärajan siihen 18, niin kuin kaikissa muissakin maissa on. Ui vitsi, tää on kauhean näköinen. Voisi vähän avata tästä tälleen. Musta tosiaan noin K18 jutut näissä peleissä, niin no joissain peleissä se on sen takia, että ne oikeasti on semmosia niinku pelottavia tai jotenkin häiritsevää materiaalia nuorisolle. Mut katso jotain Call of Duty vaikka, jotka MV3 vaikka, niin onko se nyt loppujen lopuksi niin hirveän pelottavaa, jos esimerkiksi paintballia tai näitä softausta pystyy harrastamaan vaikka minkä ikäiset. Ja ikoni mun mielestä paljon siitä eroa, kun ei siinä edes verta lennä mun mielestä. Tai harvo jos lentää. Onko mun loput nyt vettä täällä jossain? Mä laitan onkin tohon. Jos kysytte varmaan, tai mietitte varmaan, että onko mä sitten pelannut olla ikäisenä mitään tällaisia sotapelejä, mä siihen mä en vastannutkaan suoraan, niin kyllähän mä niitä tosiaan pelasin silloin, tosin varmaan 17-vuotiaana, eli jotain Age of Empiresia lasketa joskus aikoja sitten. Age of Empire 2, se oli hyvä peli. Ai että sitä tuli kyllä pelattua paljon. Tuo vaikka. Voisi tehdä tuolla tommosen. No. Se takataan vekenää. Mutta ymmärrän jo tosi hyvin, että minkä takia niitä ei myydä nuorille. Mutta yleensä se niinku kaikkien vanhempien sun muiden näkökulma on ihan väärä mun mielestä. Ja sekin, että kuinka sitä peliä pelataan esimerkiksi. Jotkut nuorisot, niin sanotaan vaikka Call of Duty, niin mitä kaikki junnut siellä tekee? Jotain tällaisia. Hakee jotain ihme trickshotteja ja sun muita. Mulla menee kyllä pää niihin aivan niinku jumiin, että siinä on kyllä niinku, ei sitä peliä pelata sen takia, vaan sitä pelataan sen takia, että vähän niinku otetaan irti arjesta ja koitetaan voittaa toisia vastustajan pelaajia. Mut ei kun siellä sit on niitä ihme show off -kakaroita. Jos joku teistä tekee trickshotteja, niin oma on päätöksenä, mutta mun mielestä siinä on mitään järkeä. Oi että. Ehkä se johtuu vaan, koska mun pikkuveli tekee trickshotteja. Sä varmaan katsoo tätä videoa nyt, se on silleen, niin vitsi sä oot idiootti, sä menit sanomaan YouTubessa, että mä teen trickshotteja. Ah jaa, täällä on tämmönenkin kaveri. Noin. Eli nyt mä oon käynyt pelikone eden, eli uhkapelien sekä itse tietokonepeleiden pelien ikärajoista. Tähän niistä molemmista puhunut nyt jonkin verran. Onko niitä muita ikärajoja edes olemassa? Muuta kuin mä ajattelin sitten tupakoinnista ja alkoholista, nuuskasta, sun muista päihteistä. Pitää varmaan ensi jakso sitten. Katsotaan. Sanokaa kommenteissa, jos haluatte. Haluatte, että mä puhun siitä. Ihan löytyy kyllä ihan omakohtaista kokemusta näistä asioista. Mä näen jo Dupe Gamingin nauramassa tolle noille sanoille. Kyllä tässä laittaisi vielä. Pistä. Mutta sitten kun tulee 50. jakso, niin meitsi on lähes se taistelemaan Ender Dragonia vastaan, joten mahtaa varmaan olla aika coolia se, että en ole kertaakaan taistellut kyseistä oliota vastaan. Ja muutaman videon nähnyt kyseisestä jutusta, että en mä nyt mitenkään tarkemmin niitäkään oo kattonut, että mennään ihan kokeilemaan.
Mulla on kyllä pari miksiä varmaan, mitä siihen tarvitaan. Ottanut vähän taustatietoa selville. Noin. Pitäisikö se tulla tähän saakka vai jättää se tähän johonkin? Missä se laava muuten? Tossa. Minä olen saanut ja tipun sinne vielä. Jos melkein laitoin tähän näin tämän lopun. Badabing badabung. No. Why won't you explode? Miksi tää bugaa? No niin nyt. Voi löytyykö laavaa jo? Mistä muka? Mistä toi siinä oikein kuuluu? No jostain lähti vuotaa. No laitetaan tästäkin täyteen, ei tätä jaksa, kun mä kuitenkin tiputan niin jossain vaiheessa. Nonni. Laitas tänne vähän vettä vielä. Muuten tuli mieleen noista kommentista, kun viime videossa kysyin, että saa ehdottaa ihan mitä tahansa peliä, niin mä voin miettiä, että kun mä pelaan sitä ja teen siitä video. Niin aika moni oli ehdottanut TF2, eli Team Fortress 2. Mulla on kyseinen peli, mä en oo pelannut sitä kovin... Oho, Enderman. Mä en oo pelannut sitä kovin paljon. Kylläkään. Come on, come on! Tuus nyt sieltä. Niin mä voisin mielellään pelata sitä peliä. Tehdään siitä jonkun hauska video. Ja sanokaa, jos haluatte vielä kerran, niin... Ettei se ollu vaan joku ihme. Hetken mielijohteesta joku idiotti minun laittamaan ja sitten kaikki oli kopioinnissa sama. Mistä tää on se vesi vielä tuolla? Ei, nyt meni liian nopea. Mitä sä nyt siellä teet? Tuu tappelemaan, jos tuut. Vettä, vettä. Sitetään tohon päälle, niin tästä tulee vähän muhkuraisempi. No. No ei ole edes vettä tässä. No. Missäs mun lapio tossa? Eiköhän tää olla tästä. Ui, tossa on tommonen tolppakin, mä unohdin kokonaan. Miksei noin poimiinu? Poimiituva. Kuka väitti, ettei poimiinu? Döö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 
joku kiva spesiaali tai joten kertokaa ihmeessä, että mitä te haluatte. Aina mun pitäisi tehdä Ronin vastaa videoitakin. Niitä kysymyksiä on tullut ihan hyvin, että tehdään sitten vaikka ylihuomenna siitä video. Vähän paljastan, että mitä mä aion tehdä, mutta ei se varmaan teitä haittaa. No, ja laitetaan tuolle. Varmaan lisään tähän vielä vettä tässä näin off-kamerassa, mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän näin. Mun nimi on Roni The Gameri ja... Ai, muistakaa tykätä, tilata, kommentoida ja me näemme taas huomenna. Luultavasti Minecraftin parissa.